Koitettaisko? Täällä on 14. Jaa, 12 astetta näyttää täällä. Ensin tohon valutusasentoon vähäksi aikaa. On kaasuttimen varmasti normaali täytössä ja sitten pitäisi ihan valo kokonaan pois. Voi olla, ettei jaksa edes ryyppy päälle. Onks tää jäässä? Ei kai. Jaksaakohan se edes? Painetaanpas kytkintä vielä. Oho, niin kuin autoissa. Kyllä se yrittää. Tässä jäätyy sormet, kun tuota kytkintä. Asentoon vielä.